Tervetuloa taas tänne värkkäyspajalle. Tällä kertaa sorvataan tuota jarrupenkin keskiakselia, jos sitten ihmetellään tuliko siitä suora. Ja sitten lopuksi tehdään tuollainen koekassaus, josta vähän näkee, että millainen tästä nyt tulee. Nyt mun pitää alkaa sorvaamaan tätä akselia. Ekana täältä päästä sorvaan pois tommoset rösöt, mitkä joku on hitsannut tuonne joskus. No niin, nyt mä käytän ekkaa kertaa tällaista keskitukia tässä sorvissa. Huomas kyllä, että on kiinalainen, kun täältä joutuu viilaamaan näitä kaikkia uria, niin kun tää alkoi toimimaan kunnolla. Että kyllä se nyt varmaan pelittää. Tuossa oli käynyt niin, että se akseli oli karaistunut niistä hitsisaumoista, niin se oli hirveän kovaa sorvata ja mulla meni yksi teräpala rikki tuossa, niin sitten mä päädyin rälläköimään tuon pätkän pois tuosta kokonaan. Seuraavaksi mä käänsin tuon akselin toisinpäin ja alkoin tekemään lukkorenkaille uria. Ne lukkorenkat pitää tuon akselin paikallaan siinä keskilevyn laakereissa. Tämä urasorvaaminen on sellainen, mihin tämä kiinasorvi ei taho pystyä, eli se värisee ihan hulluna. Siinä ei jäykkyys riitä, kun työkalupaine on niin kova. Mutta pienillä kierroksilla ja tietynlaisella syöttötekniikalla se onnistuu jotenkin. No niin, ja nyt tässä ilmenikin semmonen homma, että tää akselin pää vipoottaa. Se on jonkun puoli milliä kierrossa, niin mun pitää sittenkin vielä katkaista tämä pätkä pois tästä ja sorvata tähän uusi ohuempi kohta. Ja sitten uudet lukkouraat tänne päin. Sitten kun mun piti siirtyä edemmäksi tuossa akselilla ja siirtää tuota keskitukia, niin siinä alkoi tulla sitten ongelmia. Se alkoi heittämään se akseli. Ja tässä mä tein sen virhe, että mä en käyttänyt sitä takapylkkää tukemaan tuota toista päätä. Mulla oli siinä semmoinen harha kuvitelma, että kun tuo akseli on niin pitkä, niin siinä pitää käyttää tuota keskitukia ja sitten ei tarvitse käyttää sitä kärkitukia. Mutta tekemällä oppi. Joo, nyt on koko ilta mennyt tässä ja akseli ei ole edennyt paljon mihinkään. Eli tämä on osoittautunut paljon luultua vaikeammaksi tämmöisen pitkä akselin sorvaaminen. Eli ekana mä sorvasin tänne tämän laakeriolakkeen, tämän 20 millisen ja sitten sen jälkeen tämän laipaolakkeen 25 millisen. Ja sitten mä huomasin, että nyt tämä taas vipoottaa tämä laakeriolake ja en yhtään tiedä mistä se johtuu. Tässä sen jälkeen alkoi vipouttaa, kun mä siirsin tätä. Sitten mä tajusin, että se ei ole suorassa tuo akseli, vaan se on tuon neliileukapakaan. Sitten mä oon yrittänyt sitä tuntikaasia ees taas kellottaa suoraan. Mutta mä vihdoin ja viimein saan sen jotenkin sillä, että se pyörii tästä keskilaakerin kohdalta suorassa. Mutta nyt tämä on taas epäkeskosa tämä laakeriolake tuolla. Aikaa se ottaa, mutta ehkä se sitten joskus valmistuu. Mahdollisesti tänne pitää tehdä holokki ja sorvata se uudestaan suoraksi. Ja sitten tämä akselin toinen pää ohennettiin reilusti ja sinne päähän tuli samalla ne 25 mm olake sille jarrulevyn laipalle ja sitten 20 mm olake laakerille. Mukavan pitkiä lastuja tuli tuosta teräksestä. No niin, nyt mä oon saanut sorvattua aika pitkälti tämä akseli ja nyt tänne pitää tehdä kierteet. M25 kertaa 1,5.
No niin, survan tässä tätä kierrettä ja mä ihmettelin, että miksi se on semmonen toispuoleisen näköinen tuo harja. Ja sitten mä hoksasin, että mulla on liian vinossa tämä. Tän pitäisi olla 30 astetta, mutta ei täältä päin, vaan täältä päin. Tuntuu, että ei tätä hommaa ikinä opi, mutta ei se vissiin aata kuvaan tehdä. Tuo ehkä voi vielä pelastaa tuon kierti. Jes. Joo, nyt os jokseenkin valaamis tuo kierri. Ei oo kyllä mitään nopeaa hommaa, kun tuommoisenkin tekemiseen menee tunti. Minäpä nyt mittaan tuota kierrettä. Elikkä sen pitäisi olla M25. Eli ulkoholkasijan tasaan 25. Tai vähän alle. Se pitäisi olla aivan standardin mukainen. Sitten tuota juurihalakasijaa on vaikea mitata, mutta on tässä tämä ohuempi kohta. Tämän kierteen jälkeen on tuon verran. Ja sitten mä katsoin, niin tämä kierretyökalun kärki käytännössä koski tuohon. Eli se juurihalakasija on tuosta ehkä 23.15 tai enintään 23.2. Sitten mä katsoin tältä tämmöisestä taulukosta, että tuossa M25 kertaa 1.5, niin se minimijuurihalakasija on 23.376. Elikkä tämä pitäisi melko varmasti olla nyt semmonen, että se mutteri varmasti pitäisi mennä tuohon. Mutta katsotaanpa sitten, kun mä oon ostanut semmosen mutterin, niin voisin melkein lyö vetua, että se ei mene tuohon. Ja sitten mun pitää kuitenkin ostaa kierrepakka ja vettää sillä tuo kierre. Ja sitten tehdään tänne samanlainen kierre. Toivottavasti se nyt menisi vähän nopeammin. Tuossa tuo toinen kierre valaamis ja siinähän ei mennytkään kuin vartti, kun ei tehnyt päin persettä. Sitten mä sitten mittaan heittoja tästä akselista ja eihän tämä kyllä mikään kovin hyvää ole. Elikkä tässä on nyt iso heitto, sen mä tiesinkin, että tässä päässä on, koska tämä oli mulla toisinpäin kiinni silloin, kun mä sorvasin tämän. Eli melkein 20 sotkua. Sitten mulla oli tämä keskikohta sellainen referenssi, että mä keskitin sen aluksi niin kuin tuohon ja tässä ei olekaan paljon. On siinäkin 5. Että nyt tähän olisi ihanteellinen tilanne, jos joka kohdassa olisi samaa verran mitä tässä keskellä, niin silloin siinä ei olisi ongelma. Ja sitten täältä perästä mä mittasin, että tuossa on 10 sotkua ja täälläkin on joku 10. Mutta näissä on hyvä se, että nämä on samalla linjalla. Niin periaatteessa nämä pyörii suorassa toisiinsa nähden. Mutta täällä alakupäässä on isompi ongelma, kun tämä on niin kuin vastakkaisella puolella. Eli nyt jos ollaan optimisteja, niin tämä luultavasti ei pyöri kovin hyvin niissä laakereissa tämmöisenä. Mutta jos mä tämän pää hioon tai holokitan ja sitten sorvaa uudestaan, sillä että se ei heitä liikaa tähän loppupäähän nähden, niin silloin tämä luultavasti pitäisi toimia ihan hyvin. No, tämä on nyt tämmönen rototyyppi, että katsotaan mitä tapahtui. Joo, nyt on tämä akseli tässä keskilevyys. Onkohan se niin, että tämä on oikeasti kierro tämä koko akseli alun perinkin, kun vaikka se on noiden laakereiden varassa ja mä en ole tuosta kohti sorvannut sitä, niin se silti heittää sen 10 sotkua. Kyllä siinä taas niin käy, että tämä meni harjoituskappaleen. Ei kyllä millään vittis tehdä uutta, kun niin kauan tehnyt tätä. Ei sitä näköjään ihan mistä tahansa romuusta kannata vissiin tehdä. En nyt sitten tiedä, että olisiko tämä oikeasti kierro tämä akseli. Niin, nyt mä vähän kasasin tätä. Tämä nyt jo alkaa aika hyvin muistuttaa sitä, millainen se on minun villeissä unissa ollut tämä laite. Kyllä nämä jarrulevyt pyörii ihan suorassa, että ei tuossa oikeastaan näe silmällä heitty. Että se on kyllä ihan kunnossa se, mutta siinä on vaan se, että jarraako ne laakerit sitten noista, kun heittää nämä päät liikaa. No niin, ja niinhän siinä sitten kävi, että mä päätin tehdä uuden akseli. Okei,
ostin rautakaupasta 30 mm akselia. Sitten semmoinen pari illa soruaus. Tämä pitäisi nyt olla aika lailla parempi. Soruausvaiheessa ei ollut mitään isompia heittoja. Korkeintaan 2-3 satkua heittoa. Ihan niin kuin siinä olisi silti kuitenkin jonkun verran, mutta... Joku 5 satkua. Ja se on niin kuin suhteessa tähän keskikohtaan. Ja sitten tässä toisessa päässä... Ei tosta ota okei se leivu. Siinä on epätasaisuuksia tuossa pinnassa. Mutta sanotaanko, että enintään 5 satkua tässäkin päässä. Mutta silloin kun mä mittasin siinä sorvissa, niin tämän ja tämän pään välillä ei pitäisi kyllä olla paljon yhtään heittoja. Se siinä onkin se tärkeämpi kuin suunnitteen laakerien välissä. Että jos suhteessa tähän keskelle on pikkusen heitto, niin sen ei pitäisi haitata mitään, kun se vasta tarkoittaa sitä, että se keskilevy pikkusen väpäättää tässä, mutta kun muutama satkuu väpäätys ei kyllä vaikuta mitään. Sitten nämä kierteetkin onnistu aika hyvin. Eli tämä on tällainen M25 akselimuttori. Niin, tältä tämä häkkyrä nyt sitten näyttää. Ja sitten tälle puolelle tulee tällainen peräkärry, 13-tuumainen vanne. Tämä on sitten se pyörityspinta, minkä päällä se mopon takarengas pyörii. Se näyttää sitten tuolta. Sitten kävi vaan niin onnettomasti, että mulla ei ole sopivia kartiopultteja tuohon normien auton renkaan pultteja. Metallisorvi löytyy ukolta, mutta ei renkaan pultteja. Pitää käydä ostamassa. Niin mä voin nyt pitää tällä lailla esitellä tätä. Jos olisi ne pultit, niin mä voisin pistää tämän pyörimään tuohon laakereiden varraan. Eli tähän näihin päätyihin tulee tällaiset pukkilaakerit. Tällä lailla tämä laate sitten hyrskyttää tässä. Tähän tulee nuo magneetit ja mä päät tulee oikeasti melkein kiinni tuohon levyyn, että siihen pitäisi tulla semmoinen milli-ilmarakoste. Sitten kun se mopo pyörittää tätä roottorihommaa tässä niin, ja kytketään virta näihin magneetteihin, niin sitten tämän pitäisi alkaa kääntymään tämän kehikon tässä. Ja sitten tähän tulee se voimaanturi, joka mittaa, että kuinka lujaa tämä vettä tai työntö. Riippuu kummin pääse asentoon. Toimii ainakin teoriassa. No niin, ja nyt tänne akseliin ja laippoihin pitäisi tehdä vielä yksi juttu. Eli nämähän ei pysy tässä nämä laipat. Mä aluksi meinasin tehdä sellaisen tiukahko sovitteen tähän, että se ei ihan suoraan mene, mutta mä sitten päädyinkin tekemään tämmöisen, että se saa helposti tuohon. Niin tänne pitää tehdä nyt kiilauraa ja tänne kanssa. Olisi siihen silti tarvinnut sen kiilan, vaikka tämä sovite olisikin ollut tiukempi. Mutta kumminkin tuonne semmonen kohtuu jykevä 8 millin kiila, niin ei ainakaan pyöri sitten tää laippa tässä. Niin, ja nyt tehdään sellaista kiilauraa, ei voi oikein tehdä millään pylyväsporakoneella tai sitten käsiviilalla tai dremelillä, koska sitten pitää tulla semmonen täysin neliömuotoinen ja se ei saa olla yhtään väliä. Mutta nuo harvasainen asiat, mitä metallisorvilla ei voi tehdä, niin että mulla on tuossa tuommoinen Kiinasta tilattu 8 mm jyrsin tappia. Sitten mä rakennan tähän sellaisen telineen,
mihin mä saan tämän akselin tukevasti kiinni. Ja sitten mä jyrsin sen uraan tuolla. Mä näin semmoisen Made in Poland-kanavan videon, missä se äijä teki kulumaraavasta sellaisen oikein toimivan näköisen telinen, niin mä teen samanlaisen. Sitten näihin laippoihin pystyy kans tekemään sen kiilauron tuossa sorvissa. Eli laitetaan se sorvi ja sitten sellaisella neliömallisella työkalulla tälleen pusketaan se uraa sinne pikkuhiljaa. Ja tässä olikin tämä video tällä kertaa. Seuraavassa osassa valmistetaan tuo erikoistyökalu kiilauran tekemistä varten. Ja sitten tehdään ne kiilaurat tuohon akseliin ja laippoihin. Nyt näitä videoita tulee aika harvakselta, mutta tässä on nyt kumminkin se hyvä puoli, että tämä ikuisuusprojekti ei ole vielä pysähtynyt. Tai ei ole siirtynyt siihen ikuisuusvaiheeseen. Kiitoksia taas katsomisesta ja se on murup.